No niin, tervetuloa seuraamaan Let's Pelataan projekti Zomboid osa 19. Tuntuu vähän siltä, että Villestä kun ei toi henki lähde, ainakaan siis se vähän tuntuu siltä, että se ei kauhean hevillä lähde, sanon 19, niin toi... Mä pelaan tällä hahmolla niin kauan, kunnes se henki lähtee. Se sit lähtee tai sit se ei lähde. Voi olla, että tuo... Mut sanotaan, että en mä ikuisesti voi tässä pyörii. Kyllä henki lähtee. Aivan varmasti. Ei niinku mitään epäilystäkään. Se on vaan... Jos multa kysytään, niin se on vaan ajan kysymys, kun että mä mokaan tarpeeksi. Se on sit siinä se... Joku, en mä tiedä, vesi katkee tai jotain, niin se on siinä, ei pysty. Et... Kyllä se nyt pistää yksi vesipulloa. Tai sitten zombit yhtäkkiä hyökkää sisällä. Niitä on nyt niin palloilleen, nyt olisi noin aika mahtavat määrät, että toi. Mä odotan niin tässä koko ajan, että koska tulee semmonen, että homma päättyy siihen, mut... No... Ei vielä ole päättynyt. Tai sitten mä katkaisin selkäni, niin kuin näkyy. Very, very heavy load. Ja se... Kyllä se jossain vaiheessa paukahtaa. Mä oon nyt ihmeen hyvin selvinnyt, mutta sitten taas täytyy kyllä sanoa, että ei kyllä... Nää zombit ei ole kyllä ollut mitään kauhean vaikeita ensinnäkään. Et täytyy sanoa, että mä en ihan hirveästi kyllä niin panostanut tohon... Tähän... vaikeusasteeseen kovinkaan hirvittävästi. Olisin voinut kyllä panostaa vähän vielä enemmän, mut no, ei voi mitään. Heitäs noin tänne. Mä kanavaan noin suklaapatukat ja noin mukana ne, mut noin saatu tänne. Mut joo, revitäs toi... Ai, mulla on niinku kaksi kirvestä mukaan. Mä olin niinku ihan tällainen niinku tosi... Tästä on yksi nyt pois, sinne on vähän liikaa jo. Niin toi... Ainoa paha juttu on sit se, että jos mä tosiaan aloitan uuden siinä, ihan täysin uuden tallennuksen siinä vaiheessa, kun Ville kuolee ja alkaa uusi kausi, niin meillä ei ole kyllä tätä basea sit taas enää, mut sit taas homma tulee kyllä olemaan sit vähän erilaistakin. Mutta, katsotaas nyt, me ei tarvitse tätä ovea tässä kyllä ainakaan. Se on nyt fakta. Mä haluan sen pois tästä. Jes, mä sain levelinä. Sitä yhdestä, että mä yritän rikkoa vessan ovea. Joka kesti itse asiassa enemmän lyöntiä kuin mä luulin. Se oli aika hyvä hyyskä. Huomakkaa, mulla on vähän älyttömästi tavaraa täällä pitkin lattioita. No niin. Sitten. Joo. Ton saa laittaa nyt tonne. Mä otan ne vaikka toi kätees. Heitetään toi kirves tonne. Ei laitetakaan sitä sinne, ilmeisesti. No laitetaan se tänne. Muuta rupeaa loppumaan pian tilat ynnä muut. Ihan liikaa kaikkea jännää mukana. Sit käydään naulaamassa taas pari kolme ikkunaa yhtäkkiä. Saadaan siitäkin pari pistet. Olisiko meillä jotain... meillä varmaan mitään semmoista kirjaa, että me saatais tota... toi on vähän turhan... En tiedä, olisiko toi... Toi, mut no luetaan se ja katsotaan mitä tapahtuu. Tralalalalalalalala, tämä lukeminen voisi käydä nopeammin. Ei se mitään vauhtia siellä lukemiseen. Turbo! Noni. Lue. Kumpi tappaa mun ensiksi, lukeminen vai... Noi, hyvä. Noni. Luettiin siinä sitten kirja. Jos me vaikka saatais pari pistet siitä hyvästä, että me viitti tää... En mä tiedä. Noni, katsotaas sitten. Mulla pitäis nyt olla, jos tää hyödytti yhtään. Mä vähän epäilen, mutta... Tadaa! Noni. Eli ei se hyödyttänyt. No, kannatti kokeilla. Syödään tosta nyt...
mä yritän välttää noita kaikkea, mitä mun täytyis paistaa, keittää, tehdä. Se tuntuu vaan siltä, että mä poltan meidän kämpä. Koska sit menee kaikki. Sit menee ihan kaikki. Mä tiedän, että mulla on liikaa tavaraa päällä. Yritä Ville kestää. Villellä on itse asiassa hyvin kakkaselkä näihin hommiin, täytyy sanoa. Tää on tämmöstä CS-maukene, tää hemmetin ulkoinen kanssa pelleily. Noni, siihen yksi lauta. Opittiin uusi asia, eli minä voin tehdä sen myös näin ilman, että minun ei tarvitse mitään muuta väsätä. Noniin, sit yksi lauta vielä meillä ruppeella aika lailla hieno kämppä. Noniin. Jee! Me voitais tehdä kaiken näköst... Mitäs nää vaatii? Toi vaatis... lautaa ja... Toi olisi ihan kiva. Mulle vaan nämä riit mun... superiooriset... Tai lamppu. Jee! Tää ois kyllä ihan kiva tää seinä. Meillä olisi kyllä tarpeeksi ja kaikki juttuja, mut sit taas... Vedettäis vähän seinää ympärillä, mut... En mä tiedä. Me tarvitaan lisää lautoja. Onks mun kirves mukaan? Ei. Ne on kaikkea muu paskaa mukaan. Täytyy ottaa kirves mukaan. Me mennään hakkaa naapurista vähän ovia pois. Tosin tää mun hahmoni ruppaa olla aika lailla väsähtänyt, mut minkäs teet? Se ovi kiinni! Olkoon auki. En mä jaksa. Se saa nyt olla. Ei voi mitään. Otetaan tossa kirves mukaan. Sitä varmaan painat asiaa liikaa, eiks? Ei paina. Ihme juttu. Eli mennään nyppi ovi pois ja saadaan muutamat laurat taas ja mä menen hetkinen. Tuolla on viimeksi nähty joku kauhea lauma tässä. Mitä ei itseasiassa näy. No nyt noin pitkään mennään sitten tähän palaneeseen kämppään hakkeen ovi. Tääkin erottuu toi meidän kämppä tosta. No niin, katsotaas. Lyödään ovea kiinni ja napataan tosta kirves kätöseen ja ruvetaan repii ovi irti. Sais kyllä tietysti sillaikin, jos meillä olisi, mä muistan, onko se vasaralla, me saadaan kyllä revittyä niinku lattiaa irti, että sieltä voi ehkä saada jotain, mutta se on niin... Se on niin semmoista... pelleilyä. Ja mä en jaksas mitään lankkuja ruvet käymään tuolta kilistelemässä, kun se on sit taas toinen semmonen vähän... outo ihmetys. Meinaa... Käydään nyt hakemassa tosta seuraavat 4 jaksoa, mennään hakkaa vähän tuolta mettää alas ja sit roudataan ne lankut tässä selkeät, että sahataan, niin se on vähän semmoista. Sitä ei jaksa kattoo vanhaa pirukaa. Ai täälläkin olisi ollut vielä kaikennäköistä tavaraa, mitä mä en ottanut. No, ei voi mitään. Tästä ei kyllä saa kuin pari lankkuu kerrallas, mut hei. Me ollaan täällä lyömässä. No niin. Me ollaan täällä tuhoamassa naapurustoa, eikä tekemässä mitään. Oliko tää kämppä vielä ihan ehejä? Ditch, mennäs kattoo. Mä oon ollut 2 lankkuu, mutta oliks tää lattia ja onks tää ihan palannut? Tää on jonkun verran... Mitäs tää vaati? Tää ei vaatinut mitään. Kokeillaas. Sieltä ei irronnu mitään. Siitä ei irronnu mitään. Siitä irrotas vähän... lattiaa. Hyvä. Mä mietin, pitäis kun pistää niinku... Pitäis kun mun pistää paussia päälle, kun mä revitään lattiaa irti, mut... En mä tiedä. Periaatteessa mä toivon, että mä en saa yhtään lattialaattaa tästä irti, koska mä haluan niin kuin lähinnä... repiä naapurin lattialankut irti ja toivoa, että siitä saa parit levyt. Noni. Siitä ei erronnut mitään. Siitä irtos vähän. Siis me ollaan... Tässä sarjassa me ollaan sit niin älyttömästi terrorisoitu tätä naapurustoa.
Niin paljon tuhoa aiheutettua, että ei ole niin mitään määrää eikä järkeä. No, ei se mitään. Sitä sattuu. Tää saa nyt... Ville saa nyt valittaa selkäänsä niin paljon kuin huvittaa, meikäläinen ei välitä. Otan nyt vaan se lankku sieltä. Vaikka selkä katkee, niin mä otan siltikin nää mukaan. Mä ärsyttää, kun tää jätkä ei jaksa kantaa mitään. Sä oot surkea! Noni, otas nyt. Noni, nyt me voidaan mennä taas vähän naulaamaan. Olis sledgehammerin, niin mä kaatelin, siis menisin seinästä vaan läpi, sellainen kukkuu. Oi hei, oh hei, tunni vaan tutkimaan vähän tänne. Niin. Toi... Noin. Tässäkin, millaista, että tässä pystyy jossain, niin tällä ei, kaivamaan. Mä muistin, oliks tää nyt sitä, kun sä löysit sit vaikka jotain puutikkuja tai jotain muut vastaavia. Toi, miksi mä en voi, mulla on varmaan naulat. Eikö, mulla on naulat, mutta mulla ei ole yhtä lankkui siellä, mistä pitäis olla. Nyt menee selkä, ja sen kyllä huomaa. Tässä menee taas henki ja elämä. Onko se nappi tosa? On. Nämä vaaleet pintaa vasten, hieno. Lunta. Lumi on sellainen asia, mitä mä en tykkää tässä pelissä yhtään. Ihan vaan sen takia, että tästä ei enää mitään. Meinaan, jos luulet, että kun katsot tätä YouTubesta, että se on vähän hankalaa, niin voin sanoa, että se on vielä 100 kertaa hankalempaa, kun sä tätä pelat ja nähdä. No niin, meillä ruppee olemaan. Melkein väitän, että meillä ruppee olemaan ikkunappia lyöty kiinni aika hyvin. No niin. Sitten päästäis vielä tännekin. Katsotaas. Mä nyt mietin. Otas tohon, mun täytyy kumminkin juosta jossain vaiheessa. Ville on nyt sitten elänyt kaikkein suurimman ennätyksen... joo, tää on ennätyslukema itse asiassa. Mielestäni. Nyt ois vielä 4 plänkkiä lyödä. Tähän vielä yksi. Tähän ei varmaan saakka enää, ei. Niin, Ville on nyt sit elänyt aikamoisen... Se on kaikkein... Ei mulla koskaan ollut tämmöstä hahmoa, mikä olisi näin pitkään selvinnyt. No, tää tietysti vähän... No millä ei tietysti kukin tykkää selviytyä, että tää on toisaalta sitä ollut... Tää on vähän liian helppoa, kun mä oon niinku... Periaatteessa... Ei oo niinku... mä tiedän, mitä mä teen. Eikö voi vitsi, mä löin vessastove irti. Ei vitsi. Mun piti naulla meidän vessa olikin. Ihan vaan, koska miksei. Oi vitsi, kun olisin huomannut, ois... Haa. Ois kantanut nää ruumiit sen vessaan lyönyt naula perään sellainen tässä. Oi voi. Mut mä haluan nyt ton oven kiinni. Eipä se, että tänne nyt ihan hirveesti ketään oo kävellyt sisään, mut. Ai niin, meillä on jääkaappi tässäkin. No, se on nyt sit toi meidän rakennuskaappi. Pysyy vasarat ja naulat ja lanku kylmänä. Niin. Mä mietin, pitäisikö mä vähän siivot tätä naapurustoa. Käyr tosiaan kantamassa noin kaikki ruumit jonnekin hyyskään ja that's it. Ai, meillä on lattiaakin. No, se on hieno juttu. Me voidaan rakentaa meille veranta jossain vaiheessa, kun tulee kesä ja... Niin edelleen. Mutta nyt ennen kuin tämä hahmo tippuu ja heittää huilunsa, niin me voitais oikeesti syödä jotain. Vielä ei oo kyllä mikään semmonen aika, mut... Syödään pari burgerit. Syödään vaan taas sillä hallitusti nyt vaan sen verran, että toi nälkä pysyy poissa. Sit voitais vähän... Hetkinen... Mikä on... Mitä tämä haluaa käy... Aaaa! Kiva juttu! Mä haluan hiukan aikaa restata tässä.
lähinnä sen takia, että tämä, taas tämä keuhkojuttu lähtee tää pois, ja sitten toiseksi sen jälkeen voi... Ville voi mennä vetämään pienet unet. No niin, hyvä. Vedetään pienet... Sleepit tässä välissä. Joo, 4.2. Me ollaan edelleen hyvin pitkälti hengissä. Ei niinku... Ei voi käsittää tämmöstä. Meillä on ruokaa ihan hyvin vielä. Me ei kyllä silti lähdetty ihan hirveästi seikkailemaan kyllä mihinkään, mikä on vähän toisaalta ollut vähän tylsää, mutta sitten taas... Joo. Ja... meillä on vaikeuksia päästä ovesta ulos. Monesti. Ja meillä on burgeri mukana, en mä halua. No joo. Ei se mitään, syödään burgeri kokonaan. Silloin me sitten päästään. Noin. Vesipullostakin nämä hyrpitään automaattisesti, mikä aiheuttaa välillä tosi kivoja juttuja. Toi, tää meidän kylmäkaappi, eikö tää on meidän rakennuskaappi? Eikö hetkinen, kun meillä oli 2 jääkaappia, kun mä toin niitä tämän useamman. Hyvä minä. Me voitais lähteä hakkee ihan periaatteen nimessä tuolta, missä me käytiinkin. Me voitais hakkee nyt sit itse asiassa muuten joo. Käydään nyt hakemassa vähän sapuskaa tohon minijääkaappiin. Ei siinä nyt paljon mahdu, mutta mahtuu kumminkin. Otetaan nää tää pois, mä lyön ne reppuun ja... Ja... Käydään naapurustus varastamassa lopukin ruuat, mitä on. Vähän nopeammin, kiitos. No niin, sillain. Tuodaan nää tänne. Koska ilmeisesti tää jääkaappi ei oo käytös. Jos onkin, niin mä melkein veikkaan, että olisit vähän heikos hapes. Vähän nopeammin, kiitos. No niin, sillä lailla. No niin. Ja sit siellä sataa. No, me lähdetään siltikin. Me tarvitaan jääkaapitäytet. Tai ei mennyt oikeastaan starvit. Voisi ihan hyvin skipat tätä peliä sillä lailla, että mä syö kaikki, ja sit me lähdetään hakemaan uut. Saat syö. Käy kaikki nää näin läpi ja kaikki. Ja sit kattoo mitä jää. Kyllä. Seuraavassa jaksossa teemme niin. Että en mä lähde yhtään mihinkään, mä lyön paussille, mä katon hiukan aikaa, niin kato kuipolo selvii ja sit jatketaan siinä jaksossa. Lyödään jääkaappi tyhjäksi kaikkia, tälläin näin. Sit otetaan sen verran vaan ruokaa mukaan, että kun lähdetään uudelle kierrokselle, niin mun täytyy nyt sitten, mä tiputan ton tähän, noi tähän. Eli jos me oikeasti ruvetaan käyttää meidän varastoja tyhjäksi, niin chipsit on semmosia, millä sit lähdetään hakee lisää. Ja sitten tietysti vesipullot on semmosia, mitä mä tarviin hyvin paljon. Vesipulloja mä en vitti saa hirveesti tuhota, kun sit taas siinä voi käydä sillä, että se puree vähän niinku meidän perseeseen se homma. Koska siinä vaiheessa, kun vesi katkee, niin sit siinä vaiheessa meillä on pieni ongelma, mutta eli tässä on meidän selviytymispaketti, millä me lähdetään, paitsi noa ovekaavat ja noin. Mutta näillä eväillä me lähdemme sitten hakemaan meille jääkaapin täytettä. Eli mä rupeen vaan turpo ajamaan meitä tästä eteenpäin. Ja katsotaan, kuinka pitkällä Ville oikeasti pystyy. Kuinka kauan tämä kaikki ruoka täällä kestää. Mutta niin kuin sanottu, se on seuraava jakson ongelma. Me ollaan nyt eletty, tai Ville on elänyt 1 kuukauden 4 päivää. Ja tappanut 70. Herran Jumala. Mutta seuraavaksi vuorossa osa 20, mikä olisi jo huomattavasti, mikä mä toivon, että se olisi sitten se, mihin Ville kuolee, että mä pääsen ottamaan sen season 2 tähän väliin, mutta saa sun nähdä millään käy. Mut joo, tää on ollut Project Zomboid, mä olen Matus Vare, ja näemme seuraavassa jaksossa. Se on moro.